Oi. No päivää. Jeps, elikkä nyt tultiin tähän meidän rantaan, taas tänne minun kotirantaan, ja nythän me tällä kertaa tehdään ne yhden katsojan toivomat nokipannukahvit tässä ja tulistellaan ja makkaratkin paistetaan, ja sittenpä nyt on tarkoitus vastailla tällä videolla niihin teidän esittämiin kysymyksiin, eli tämä on nyt tämmönen Q&A-tyyppinen kysymysvastausvideo. Elikkä meillähän on täällä minun kotirannassani tämmönen pata, mihin voi tuleet tehdä. Minä puhistin sen lumeesta ja tossa on tommonen siis ritilä, mitä päälle on nyt hyvä laittaa se nuotio sitten. Ja tuossa tuohon aika lumeessa, kun ei tälle talvelle käyty, niin tuossa voi piste istuskella ja eväät nautiskella ja näin. Niin tämmöset puitteet meillä täällä on. Ja kyllä se taas vain sitten sattaa sitä lunta, että tämmönen keli se sitten taas kerran ompi. Otin muutamia kuivempia halkoja tuolta talolta ja sittenhän niitä on vähän lisää, mutta hoksasin viimeksi, kävin täällä kattoo, kun meillä on täällä nuotiohalkoja niinku on jemmassa tuossa. Onhan ne kuivia, ei ne taivas alla oo, mutta tästä pitää nyt sitten käydä hakemassa vähän lisää tuosta nurkan takana. Täällä meillä on ne. On ollut paljon ennen tää tavoitessa on lisää. Joitain täällä on ne. Tossa on hyvä tommonen sytytys. Mutta tosiaan, jos et ole minun kanavaa tilaillut, niin olisi tosi mukavaa, jos sitä tilausnappia painoset ja pistät kanavaa tilaukseen ja tykkäile ja kommentoi, että miten sinä teet nuotion. Niin kertokaapa siihen videon alle ja kommentoikaa, että teettekö te tuolla tavalla nuotion kuin minä, tulee vähän niin kuin neljänmallisesti ladotte niitä. Vai teettekö semmoisen erimuotoisen, niitä tyylejä on monenlaisia. Mutta mennäänpä. Laitetaan siihen vielä sitä. Mutta voidaan lähteä tässä samalla puuhastellessa vähän käymään niitä teidän kysymyksiä läpi. Niitä muutamia on tullut ja tietenkin niin kuin koko ajan niitä saa mulle sitten esittää lisääkin, niin minä mielellään niihin vastailen. Mutta tuossa semmoista kysytte, että mitä minä teen työkseni. Niin minähän on tosiaan toimittajana. Minä on paikallisen maakuntalehti Kainuun Sanomien toimittaja. Jossakin vissiin ekalla videolla sen on maininnut, mutta se on varmastikin sinne jäänyt muun materiaalin sekkaan. Enkä sitä on nyt hirveästi tuonut tässä vielä tähän mennessä esille. Se on sitä minun hommaa, mitä minä elääkseni teen ja saa siitä rahaa. Se on ihan mukavaa hommaa kyllä, että saa monista asioista lisää tietoa ja oppii itsekin uutta ja silleen, että. Mutta tietenkin sekin on hyvä deadline-työtä, että siinä vaihtaa sitä stressinsietoa ja muuta, mutta semmosia hommia minä teen. Joku kysyy sitten semmoista, että missä minä asun. Ja sekin on joskus aiemmin tullut, mutta sekin on joskus ekalla videolla vissiin sanoo. Eli Kajaanissahan sitä asutaan. Ja siellä se on se työpaikka myös, vaikka paljonhan minä etätyötä teen, mutta silti jos pitää lähteä jonnekin keikalle siellä, niin on niinku hyvä olla paikan päällä. Siellä kuitenkin silloin, kun on niitä työpäiviä. Kyllä se siitä ehkä lähtee. Kyllä ne kuulostaa olevan vähän märkiä.
alako Lyyti kirjoittamaan. Kosteat olosuhteet on taas, niin saapi vähän aikaa. Vähän aikaa sitä aina houkutella. Autoharja näkyy olevan tuolla. Onpa siinä. No. Ei taida olla tästä meille oikein pöydäksi. Tällä pystyy rappaamaan. Kato nää. Nää oli hyvää. Taas uusi niksi. Pitääkö siihen panna joku pai? Meillä on kiviä. Kiviä. Sillähän se pysyy. Ups. Iso kivi. Tää aina pysyy se muuten niin vaan. No, panna. Ups. Käytiin tuossa tähän rantaan laittamassa äsken taas koukut. Ei ne tässä varmaan näy, kun on niin luminen maisema ja ovat tuossa sen verran kaukana kuvaan nähen, niin koukut laitettiin, mutta nyt laitettiin ne kaikki koukut tähän vähän rannempaan ja no pitäähän ne eka nämä makkarat kuitenkin paistaa. Mutta se monesti saattaa tipahtaa se makkara tuosta, niin se on kyllä ärsyttävää. On se monesti tullut silti pelastettuihin vielä, kun on haluttanut se syyä niin tuolta nuotiosta. Huhhuh, on ne herkut. Siinä ja tässä. No tässä makkarapaistoissa voisi jo semmoiseen vastata, kun joku katsoja kysyi sitä, että jotenkin näin, että olisinko minä mieluummin onko minä ennemmin kaupunkilainen, kun minä asun kaupungissa, vai sitten maalainen. Tai jotenkin, että kummassa olisi mieluiten tai kummaksi käsittää itsensä. Näin mä sen käsitin. Niin sitten kyllähän se on selvä, että melko selväksi tässä muodostunut, että kyllähän sitä tänne maalle kaipaa ja näitä hommia tekee, että justiin, että näitähän sitä tykkää tehdä ja maalla tykkää olla, mutta sitten työhommia kun tekee siellä kaupungissa, niin kyllä siellä sen verran pitää olla. Ja onhan se totta, että kaupungissa sitten jos haluaa tehdä jotakin palveluita käyttää, sitten vaikka käydä elokuvissa tai jotakin, niin helpommin se onnistuu kuin täällä. Onhan siellä semmoista kaikkea muuta harrastustoimintaa tai muuta voi tehdä. Mut sitten se on kuitenkin ehkä niin eri asia ja eri maailmaa, että kyllä minä vastaisin olevani semmonen maalainen, joka velvoitteiden vuoksi aina on kaupungissa. Mutta toisaalta onhan minussa semmonen ehkä vähän semmonen kaupunkilaispuoli sille, että kyllähän minä tykkään jostain kulttuurista ja sitä siellä käydä kahtomassa ja just ehkä niistä palveluista, vaikka ei sitä loppuunsa paljon mitään tarvikkoon käypi ruokakaupassa, mutta silleen, että on siinä hyvääkin puolensa, että ne vaan kaikki palveluverkosto on sinne suunniteltu, missä on ihmisiä enemmän. Mutta just, että kyllä minä silti oon tämmönen maalainen kaennulainen. Ja sitten syön tästä sinappihunnulla. Totta kai. Ui, se istuu alusta myös. Ollut venneessä. Paljonko me pannaan näitä?
Poroja eli pöönniä. Nyt on aika paljon jo. Osaahan se olla mukava vahva. Minä luulen, että ne riittää. Meidän siinä on varmaan joku 4 koppia tuossa. Nyt alkaa se paras hiilos taas olla, kun lopetellaan. Huomenna kävisi siinä alako hommassa. Tänään tullo jo pimmeä pikkuliin. Meinasin tässä kuvatessa jo välivaihe unohtuu, että kiehauttaa tuohan pitää, kun siellä on ne purut ja sitten antaa sen laskeuta. Ehkä mahdollisesti hämmäyttää. Jos ei ohjeessa oli joskus, että 3 kertaa pitäisi antaa kiehahtaa niin kuin tuon, kun on nuo purut tuolla pannussa. Mutta en minä kyllä ole kerran kiehauttanut, jos tuota ollaan tehty ja sitten antanut laskeuta. Eihän se niin justiinsa ole. Nuotioihin jo sammuu tässä ja pimeä tulloo, vaan otettahan ne kahvit nyt kuitenkin sitten. Katsotaan, että minkälaista tästä tuli. Oi. Ai että. Nyt ne on ne nokipannukahvit sitten tässä. Pistin siihen, napataan vähän lisää ja maitoa panin kanssa. Tosiaan vielä pari kysymystä tässä kahvi äärellä käsittelen. Toinen oli semmonen, että siinä viime videolla kun lingottiin ja siinä oli se sininen talo näkyy. Joku kysyi, että onko se minun lapsuuden koti, niin ei oo, vaan se punainen talo on lapsuuden koti. Mutta äiti linkoaa myös sen toisen talon pihan. Sitten kysyttiin, että onko minä matkustellut paljon. Niin kyllähän minä koko ajan tavallaan matkustelen paljon. Kuljetaan tätä väliä tuosta Kajaanista aina johonkin lähetään vapailla tänne Puolangalle tai jonnekin. Ja no on minä niin kuin paljolti enempi Suomessa ylipäänsä matkustanut monessa paikassa, että en oo hirveän paljon niin kuin ulkomailla. Että pitää sitä lähteä kulkemaan ennen kuin liian vanhaksi tullut, vaikka ei sitä ihan pelekkaa ole kulkemaan noita ulkomaan paikkoja. En minä tiedä, meillä vissiin nämä eräharrastukset ja muu tämmönen Suomen sisällä kulkeminen on enempi vienyt sitä aikaa. Niin ja tästä vanhuudesta tuli mieleen, että enpä ole sanonutkaan, että on tasan 30-vuotias siis. Että justiinsa aikuiseen ikään päässyt tässä. Tämmönen aikuistubettaja siis voisi jo sanoa niin hyvinkin. Huhtikuussa täytän 31. Eli pian. Siinä se aika meni. Mä voisin olla täällä aika kiinni. No selvitellään nuo. Osa jäätynyt tuonne maahan kiinni. Vai ehtiipä noita tehdä. Tässä kuitenkin selvitellä vähemmäksi, kun
puhuin aiemmin, kun tuossa kirveellä oltiin särkemässä muutama pölökky tuossa talvemmalla, kun oli se 20 astetta pakkasta. Se oli se aiempi video, niin Niin nyt on tilanne toinen, kun sanon, että sähkö on niin kallista. Ja vähän siinä ehkä silleen leikillä, eihän me muuten niitä nyt tässä hirveästi olla kirveellä halottu, vaan nyt sitten sähkösopimus on muutettu. Eli nytten täällä on tuo pörssisähkö, mihin moni muuhin on nytten kallistunut, kun on sähkösopimusta vaihtanut, niin ei nytkin ole ollut semmoista niinku 5 senttiä paljon ja allekin on ollut halpona tunteen. No se käypi siellä, on nyt käynyt siinä yli 10 sentissä välillä. Mutta keskimäärin tosi halpa ja nyt sitten tultiin tiettyyn kelloaikaan, kun laski siihen, oliko se 6-7 senttiä. Niin kun nimittäin tässä on tämä peli nyt sitten, halkokone. Ja tuossa päätelty tästä tehosta, oliko tämä 1500 wattinen? Se oli. Niin sehän on sitten, että se viepikö se sen 1,5 kilowattia tunnissa. 1,5 kilowattia tunnissa, niin nyt sitten kehtoo vaan tätäkin käyttää enempi. Turbo 7. Työn tulosta on täällä. Tässä on tämä rojoni. Vähän pistää sitä pinnoa selvitellä. Ja entisiä halkoja. Hirveästi olisi noita heinäseipäitä vanhoja. Noista saattaisi tehdä jotain sievää. Noista sähkösopimuksista, niin tosiaan kun sitä toimittajan työtä teen, niin tein tuossa jokin aika sitten jutun, minkälaisia sopimuksia ne ihmiset ottaa. Niin
Justiin ne ottaa näitä pörssisähkösopimuksia. No nyt ehkä määräaikaisiakin jo paremmin, kun on niidenkin hinta laskusuuntainen, mutta kyllähän tuo ainakin tässä vaiheessa, jos ei joku iso mullistus tästä päähän maailmalla, niin. Ja sitten tietysti olisi hyvä, jos tuo Olkiluotoihin pelomaan. Sittenhän se kalapennu, niin nyt on ollut hyvä valinta kyllä siinä mielessä ainakin tähän mennessä ja pitää koputtaa puuta, että se pysyisikin sitten edukkaana. Joku katsoja toivoi, että minä tekisin pihalla hommia. Niin onko ne nämä pihalla tehtäviä hommia? Ei sisälläkään näitä voi tehdä. Tässä nyt on yhdenlaista. Yhdenlaista hommaa. Ainahan peuttaa hommaa.